Mitkä tietoturva-aiheet ovat ajankohtaisia organisaatiossasi tällä hetkellä? No, kyllä se on ihan tämä fakta, että hyökkäykset tulee nykyään sisältä ulospäin. Ja esimerkiksi meidän organisaatio on investoinut uusiin palomuureihin, jotka on suunniteltu vartavasten tätä varten. Ja vaikka suoranaisesti mitään vakavia uhkia ei ole havaittu, niin sen uusien palomuurien hyöty näkyy jo siinä, että me voidaan ihan selkeästi nähdä, että mitä kaikkea liikennettä, mitä ennen ei tiedettykään, että on olemassa, niin yrittää lähteä firmasta ulospäin. Eli se puoli pitää ottaa vakavasti tässä nykypäivän tietoturva-asioissa. Kyllä tämmöinen laajamittainen monitorointi ja tähän liittyvät tuotteet, että sitten myös pyöd ja laitteiden tuominen ympäristöön, niin ne ovat varmasti hyvin kuumia aiheita tämän päivän keskusteluissa. No, tämä mobiilisoituminen on yksi, eli mobiililaitteet ja niiden tietoturva. Ja sitten, no joo, ja etätyöskentely ja tämän tyyppiset on jatkuvasti, mutta se ei ole uutta. Että tämä mobiilipuoli. No oikeastaan itse konsulttina teen töitä, niin kyllä cloud-asiat on tällä hetkellä ne, mitkä on erittäin mielenkiintoisia, ja kaikki ne ratkaisut siihen, myös ne käytännön menettelyt on, mistä haluaa lisää tietoa, ja sekä tekniikkaa että niitä käytännön menettelyjä ja prosesseja. Laidasta laitaan, mutta kyllä siellä pilvipalvelujen tietoturvallisuuden piirissä liikkuu aika vahvasti. Pilvipalvelujen turva ja siellä erityisesti yksityisyyden oikeudet, miten niitä pystytään siellä hallinnoimaan ja tarvittaessa sitten poistamaan, että ne jäävät sinne kiertämään ylitse ja iankaikkisesti.